huippuajalla 12.46. Näin maailmanmestari on ykkönen myöskin Zürchissä. Ja sitten naisten seiväspaikalle Jelena Isinbayeva. Ja rima on laitettu siellä maailman ennätyskorkeuteen 5.06. Naisten seiväspaikalla rima on maailman ennätyskorkeudessa 5.06. Ja Isinbayevalla ensimmäinen yritys nyt tuntuu kulkevan, niin mikä siinä? 5.06 Isinbayeva panee komeasti riman ja katsotaan ensimmäinen yritys Jelena Isinbayeva. .505 syntyi viime kesänä Pekingissä olympiakisoissa. Tutut hokemat, ja Artsihan lupasi tosiaan kertoa sitten viimeisessä osakilpailussa, mitä Isinbayeva tuossa manaa. Se on vanha venäläinen kansansatu. Niin sun ei vielä pitänyt sitä kertoa. No, mä kerron sen sisällön. Kyllä. Elikkä Isinbayeva 5.06. Ja menee hyvin! Jelena Isinbayeva! Hieno hyppy! 5.06. Aivan uskomatonta! Siinä teille, jotka epäilivät, että alkaa olla taputeltu tämä homma, ei todellakaan ole. Jelena Isinbayeva 5.06 ja hänelle uralla 27. maailmanennätys. Tämä on ulkoradoilla 15. maailmanennätys Jelena Isinbayevalle 5.06. Ja tuo hyppy oli hyppy, jossa resurssit on kyllä hypätä, en uskalla sanoa 50, eikä hän varmaan tästä jatka. Mutta tämä tietysti on aika paljon balsamia viime viikonlopun. Nyt näkee, mitä huippu-urheilija miettii, kun kokee pettäneensä kaikki. Hän latasi tähän kisaan valtavasti. Hän sai viikon aikaa näyttää, että hän on suuri urheilija ja hän oli selvästi shokissa Berliinissä. Hän ei ymmärtänyt, että tämmöistä voi tapahtua. Tämä on huippu-urheilussa hienoa, että tavallaan noustaan sieltä lamasta ja näytetään, että ollaan huippu-urheilijoita. Nyt näet tuossa, kuinka mahtava se ylitys on, ja vaikka se tuossa nousussa osuu, niin kyllä hänellä on paukut hypätä. Nolla tuulissa tässäkin paukut hypätä aivan varmasti yli 50. Eli kyllä Jelena on sen polvivammankin ohittanut, mikä hänellä tuossa on. Tai jos on polvivamma, niin se ei ole suuri vamma. Se ei ainakaan vaikuta, jos on. Ei, kyllä kyllä oli hieno katsoa, kuinka latautunut hän oli tähän kisaan. Ja hän on valtavassa iskussa tällä hetkellä. Ja ehkä sanonko näin, että se MM-kisan tappio toi hänelle sellaista rypistystä, että tämä asia huippu-urheilu ei ole sitä, että vaan mennään sinne ja tehdään kaikki, että joskus voi käydä niin. Ja hän oli niin kuin voittanut, hän oli kulkenut suurissa kisoissa voitosta voittoon, niin tämä tuntui niin itsestään selvältä, että nyt hän latautui uudella tavalla ja osoitti olevansa hurja urheilija.